kuin hänellä alkukilpailussa tästä ensimmäisestä hypystä. Hyvä alku. Céline Van Duyn. Hän hyppää saman hypyn kuin äsken nähtiin Pismenskalta. 21-vuotias hollantilainen. Oli tuossa joukkuekilpailussa jo maanantaina mukana, eli toista kilpailua jo loppukilpailua vetää tässä EM-kisassa. Hyvä on sekin. Ehkä pikkuisen roiskeisempi veteen tulo kuin oli Pismenskalla. Isokokoinen Van Duyn selviytyy kuitenkin erinomaisen hyvin tästä. Hän on pitkä uimahyppääjäksi. Ja sillä nuo ojennukset, kun ovat noin hienot, niin ne ovat myös tietysti tyylikkään näköisiä. 52,8 eli selkeästi paremmin. Tuomarit tästä tykkäsivät vielä lähellekään tuota 100 pistettä. Eteenpäin hypyt, ne ovat vaikeita. Vaikka tuntuu, että se on luonnollisin tapa hypätä tuosta, niin siinä kun vauhtiin yhdistettynä joutuu tuon homman tekemään, niin siinä voi käydä juuri niin kuin Pismenskalle kävi, kuinka käy Van Duynille samassa hypyssä. Paljon rauhallisempi lähtö, mutta yli se menee sekin, se on se vaara. Ehdottomasti parempi lähtö, parempi ponnistus. Eli varmaan kuvittelisin, että saa huomattavasti enemmän tästä pisteitä kuin Pismenska, mutta mitenkä paljon enemmän, niin se onkin sitten jo eri asia. Ei kuitenkaan 50 pistettä saa parempia, mutta ei paljon. 102 pistettä kuitenkin jo pilk hänelle. Ja sitten Van Duyn, joka on ollut Duyn, anteeksi, ja hän on ollut parempi koko ajan kuin Pismenska. Van Duyn oli 11. karsinnassa nyt 8. kahden kierroksen jälkeen hyppää ulospäin 1,5 volttia. Pikkuisen epäonnistuu nyt kyllä ensimmäistä kertaa. Tähän asti hän on hypännyt nuo kaksi edellistä oikein hyvin. Hän on korkealla kyllä, ponnistus onnistuu periaatteessa kyllä varmaan oikein hyvin. Pikkuisen tasajalkaa tulee tuohon, mutta se ei tietenkään suuria haittaa. Ja pikkuisen menee yli. 46,8 ei ole ihan varmaan tyytyväinen noihin 6,5-kaisiin, jotka jää voihin ehkä, että 6,5 tuosta annettiin ja jäi vielä voimaan. Céline Van Duyn. Hän on ollut ihan positiivinen 11 tosiaan alkukilpailussa ja 8. kuitenkin 3 kierroksen jälkeen. Taaksepäin 1,5 volttia. Taittain se on hänen sarjansa helpoin, 2,3 kerrointa. No nyt en tuosta kuvakulmasta kyllä nähnyt veteen tuloa lainkaan. Ei se ainakaan varsin kovin roiskeinen voinut olla. Toivottavasti nyt uusinta näytetään ihan oikeasta kamerasta, jotta näkisimme, miten se veteen tulo tulee. No ei, tästä ei nyt kyllä näe. No niin, nyt tuli sellainen kuvakulma. Aivan kohtalaisen mukava. 44,85. 6,5 sellaisen 7 pistettä alkukilpailu, eli siihen nähden voi olla varmaan ihan kohtalaisen tyytyväinen. Céline Van Duyn. 10. Ja hänen toiseksi vaikea hyppynsä on tässä lopussa. Ja tämäkin on kierrehyppy, mutta taaksepäin 1,5 volttia 1,5 kierteellä. 2,5 kerroin.
Hän on Iira Laatusesta vajaan kahden pisteen päässä, mutta tämä ei kyllä ihan hirveän hyvä hyppy ole. Six, 45 pistettä saa yhteispisteitä niin paljon, että pysyy reilun pisteen verran Pismenskan edellä. Isokokoinen Van Duyn selviytyy kuitenkin erinomaisen hyvin tästä. Hän on pitkä uimahyppääjäksi. Ja sillä nuo